Tervehdys kaikille, Anneli tässä moikka. Ajattelin tehdä tämmöisen kartan, että millainen maailmani pitäisi olla. Ja se on yksi hyvä apuväline jokaiselle joskus piirtää itselleen tämmöinen millainen maailmani pitäisi olla kartta. Tai en mä tiedä onko tämä kartta, mutta tämmöinen kuva. Ja sen voi ihan aloittaa tekemällä niin, että piirtää tämmöisen pallon ja kirjoittaa siihen keskelle, että millainen maailmani pitäisi olla. Ja sitten lähtee ihan randomisti tänne vaan tekemään kaikkia, mitä niin mieleen juolahtaa ensimmäisenä. Kaikkia pitäisi, ei saisi, en voisi, minun kuuluisi, hänen kuuluisi. Kaikkia semmoisia asioita, vaikka että minun pitäisi olla laihempi, yllättävää. Taikka että puolisoni ei saisi olla jotain, vaikka niin tuhlaileva. Taikka että pitäisi olla parempi ilma tai minun pitäisi olla tehokkaampi tai työkaveri ei saisi olla sellainen tai lasten pitäisi olla jotain. Eli tämmöinen millainen maailmani pitäisi olla kartan piirtäminen on sen takia hyvä juttu, että jos me ajatellaan, että meissä elää hirmu paljon semmoisia asioita koko ajan sisällä, jotka jollain lailla vaatii, että mitä pitäisi tai mitä ei saisi, mitä minun itse pitäisi tai mitä minä itse en saisi, tai että sitten itsessä asuu semmoinen vaatimus niin kuin toisia kohtaan tai ylipäätään maailmaa kohtaan, että millainen pitäisi olla tai millainen ei saisi olla joku tai ympäristö tai puoliso tai työkaveri tai jotain. Jos me ajatellaan, että meissä elää jatkuvasti voimakkaana hirveän paljon tämmöisiä vaatimuksia, niin voi vaan kuvitella, että kuinka paljon semmoista niin kuin paineen tunnetta se luo itseen. Ja sen takia tommoinen millainen maailmani pitäisi olla kartta on hyvä silloin tällöin piirtää. Että huomaa, että kuinka paljon mä elän semmoisessa ajatuksessa, että pitäisi, että mitä pitäisi olla tai mitä ei saisi olla. Ja silloinhan meidän ajatus on koko ajan pois siitä, että mitä meillä on, millaista on ja mitä sen todellisuuden kanssa voi tehdä. Ja sitten kun sä oot kirjoittanut tänne näitä asioita, että niitä voi tulla vaikka kuinka paljon ensin, että mitä pitäisi, mitä ei saisi, kenen pitäisi tai kuka ei saisi tai mitä minun pitäisi, niin sitten sä voit kirjoittaa ne vielä uudelleen listaksi ja poimia sieltä muutaman tärkeimmän asian. Ja sitten lähteä miettimään niitä, että onko se semmoisia asioita, joihin sä voit vaikuttaa, jotka on niin kuin sinusta riippuvaisia. Vaikka että jos mä ajattelen, että mä haluaisin, että nyt paistaisi aurinko. Mutta kun se ei paista, niin mitä mä sille voin tehdä? Mä en voi oikein tehdä mitään muuta kuin hyväksyä, että se aurinko ei nyt paista. Mutta jos mä jumitun siihen ajatukseen, että nyt mä haluaisin, että se paistaisi, niin sit mulla on niinku, mä ikään kuin juutun siihen tunteeseen ja ajatukseen. Ja tämmöisiä ajatuksia voi olla elämässä meillä niinku tosi paljon. Ja sen takia on hyvä joskus tutkia näitä tämmöisiä, millainen maailmani pitäisi olla juttuja. Ja sitten miettiä, että millainen se oikeasti on ja mitä mä sen todellisuuden kanssa voisin tehdä. Mitä kaikkea mä voin siitä hyväksyä. Voinko vaikuttaa johonkin ja jos en voi, niin miten voin sen hyväksyä. Kiitos kun kuuntelit. Se oli tämän päivän viesti. Moikka!